No niin, morjens taas ja tervetuloa harvinaisten ulkomaisten DVD-perkailujen pariin. Ja tämä on varmaankin viimeinen jakso, mitä tästä hommasta saadaan. Viime jaksossa se jäi jännään kohtaan, kun puhuin teille Aritsalin Final Scoreista. Mutta kuten jakson lopussa lupasin, on lisääkin Aritsalia, nimittäin tässähän on helvetin hyvä Lethal Hunter. Olikos tää American Commando, oli tän toinen nimi sitten. Ja tää on semmonen kuin GGTMG Presentation. Never heard. Aritsal-filmit sekoittuu ehkä vähän mun päässä puuroksi, mutta niinku kovia stuntteja, hyviä väkivaltakohtauksia ja näin. Sen mä muistan tässä leffasta, että se on vähän niinku sellainen kytät niinku stake-outtaa jotain niinku huumediilereiden kokousta tällaista. Kyttä on tällainen fuck this shit. Se ottaa jeepin, ajaa auton, ajaa sillä jeepillä niinku talon katosta, talon ikkunasta läpi niin, että se lentää toisen talon ikkunasta sisään ja sitten se tulee sieltä ampuu kaikki siellä huoneessa. Niin sillain alkaa tämä Lethal Hunter, eikä se kauheasti hyydy se vauhti senkään jälkeen. Tässäkin muuten näyttelee Chris Mitchum ja sitten semmonen äijä kuin Mike Abbott. Se on ihan omaa luokkaansa. Se on ollut varmaan miljoonassa noissa ninja-elokuvissa. Sen tunnistaa heti, kun sen näkee siinä. Et se teki näitä Aasian suunnassa, niin kuin Hongkongissa ja Filippiinillä teki paljon action-filmejä. Ja sitten myös Peter O'Brien, eli Rambo, näyttelee tässä kyllä. Että liian kuuma action, liian kuumaa actioni. Mutta liian kummasta actionista puheen ollen te Stabilizer-kostaja, jumalauta, Stabilizer-kostaja. Tää taitaa olla ainoa Aritsali-elokuva, joka Suomessakin julkaistiin sitten Alpha Panorama-filmin toimesta. Tässä on mulla Troman julkaisema DVD ja tää on leikkaamaton versio. Tätä on aika pahastikin leikattu. Siinä muistaakseni se kohtaus, missä pahis tappaa uima-altaalla sen yhden äijän, niin sillä on semmonen ruohikon leikkuri, semmonen trimmeri, missä pyörii narut, niin se, jotenkin se niin on hirveän tappava ase, niin se vetää sitä mahaan, tällä, niin veret roiskuu tällä. Se oli leikattu tosta. Ja myöskin nämä liekiheitin tapot, mitä tässä on aika paljon, niin oli typistetty tässä. Mutta Peter O'Brien, niin kuin sanottu, Rambo, mikä näyttelee myös tässä elokuvassa, näyttelee Stabilizeria. Mies, joka ei pysähdy mistään. Vähän juoni näissä ei ole kauhean tärkeitä kyllä, ja mä en nyt yksityiskohtaisesti muista niin kuin välttämättä mitä näissä elokuvissa tapahtuu kauheasti, mutta se täytyy sanoa, että ne on siis helkkarin kovaa meininkiä kyllä on. Myös Stabilizerissa. Ja vielä yksi Aritsal, mitä Vilhon hyllistä löytyy, on Crocodile Cage. Tää nyt ei sinänsä harvinainen ole, mutta kiistatta filmi, jota ei Blu-raylla löydy. Nimittäin tämän mä tilasin ihan pari kuukautta sitten Amazonista Saksasta. Eli käykääs kattoo, jos vielä saa Crocodile Cagea. Yleensä mä selailen Amazonia, että mitähän kaikkea ihme paskaa täältä löytyy. Ja sit ilokseni näin, että hei, mikäs tää tämmönen on siisti kansi. Sitten mä aloin katsoa, ei jumala, Aritsali on ohjannut heti tilaukseen. Miettimättä sekuntiakaan, ilmeenkään värähtämättä. Heti painon, että orderia ja vittu, enkä kyllä pettynyt. Tässä Aritsal, tämäkin pitäisi olla tuoreessa muistissa. Siis toi Peter O'Brien, eikö tässä ollut Peter O'Brien? Joo. Niin se näyttelee jotain äijää, joka on kyttä tai jotain ja sitten se tapaa sitten muijan, mitä yritetään raiskata ja sitten lähtee treffeille. Ja sitten huvipuistossa sitä yritetään tappaa, ne tappelee huvipuistossa, heittää sen alas sieltä huvipuistolaitteesta ja sitten ne jatkaa matkaansa. Sitten sen kaveri ihastuu tähän tähän muijaan, jonka tää Peter O'Brien just on tavannut ja yrittää raiskata sen muija. Ja sitten tulee pahis siitä, kun se vetää turpaan tää Peter O'Brien, se tulee pahis, se menee niille pahiksi, että joo mä tiedän missä se on. Ja vittu nouta tää, mä en oikein tajunnut, että se pahis miinottaa oman työhuoneensa. Sitten kun tulee loppukähy, ne tappelee siellä, niin se filmi loppuu siihen, että se pahis juoksee sinne omaan työhuoneeseen ja se räjähtää ja sitten tulee lopputeksti. Mä olin sitä, what? Ja siis mun piti oikeesti kelata taaksepäin. Siis ymmärsinkö mä nyt oikein? Joo. Että se tulee joku puoli tuntia aikaisemmin se, että niin joo, me pistetään pommia tähän laatikkoon, että kato, jos tän avaa eikä tiedä sitä, niin se räjähtää. Mut en mä tiedä, mikä järki tuossa on no,
tässä on semmonen kohtaus, missä Peter O'Brien jahtaa pakettiautoa, niin mikä nyt olisi loogisinta seurata sitä? No tietysti se, että sä niin kun, meet kaverin tykö, jolla on tämmönen pienlentokone ja sit se nousee ilmaan ja sit se niin lentelee sen pakettiauton perässä. Ja oliko se niin, että se hyppäsi sieltä lentokoneesta sen pakettiauton katolle tai jotain tämmöstä? Ja sitten mä en nyt tarkkaan muista, mutta siis pointti oli se, että se niinku hyppää sinne pakettiauton sisään jotenkin ja sit se hyppää sieltä ulos ja sit se pakettiauto räjähtää, vaikka se rekka-auto tällä. Siis niinku ihan yhtä crazy kuin nämä muutkin Aritsalin filmit. En todellakaan pettynyt, 8,89 €. En pettynyt tähänkään elokuvaan. No. Mutta hei, Aritsalista sitten, niin siirrytäänpäs Skandinaviaan sitten. Ja tässähän on mulla, oi jumalauta, The Raven Flies, eli Korpin lento. Mullahan on tästä muuten VHS, mutta sitä ei ole mulla tässä näyttää, mutta se on Torn-Emin VHS. Eli islantilainen elokuva. Tää on varmaan ainoa islantilainen elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Vähän niinku uusinta tosta Clint Eastwood-elokuvasta Fistful of Dollars, joka taas oli Yojimbosta uusinta versio, mutta tää on viikingeillä. Viikinkiäijä saapuu saarelle sitten ja se on poikana nähnyt, kun tää viikinkiklaanin johtaja tappaa sen porukat. Sillä on kosto mielessä. Sitten se on parikin jengiä, tää Den Jester, eli vieras, niin sit se niinku suolaa ne jengit niinku toistensa kimppuun tällä ja sit siinä on siisti musakin. Siinä se on sellaisia puukkoja, mitä se aina heittelee tää Den Jester ja kukaan ei mahda sille mitään. Ihan sika hyvä. Ja tää sama ohjaaja, joka tän on ohjannut, niin teki siis tosiaan 3 näitä viikinkifilmiä kyllä. Että ja siis mun ymmärtääkseni vieläkin tää ohjaaja myy niitä omalla sivullaan, mutta mä en oo nyt saanut aikaiseksi ostaa niitä muita. Mä haluaisin ilman muuta nähdä nämä muutkin osat sitten tästä trilogiasta kyllä tästä. Joo, se oli ohjannut Rafn Gunnlaugsson. Ei oo. Pakko mun oli sisällyttää yksi tämmönen Mondo-elokuva, ja siis tää on todella paska Mondo-elokuva. Tai siis hauskalla tavalla paska. Brutes Ansavages. Tää niinku filmi yrittää olla ihan vitun rankka tämmönen Mondo-dokumentaari alkuasukkaiden oudoista tavoista ja raaoista kohtauksista. Synapse Filmsin DVD ja siis mä muistan joskus se oli toi Brad Jonesin YouTube-kanavalla, se arvosteli tämän filmin. Mä ajattelin, joo, tää on pakko nähdä. Nää on sikapaska kohtaus, missä yksi tämmönen alkuasukas se menee muka veteen uimaan ja sitten krokotiili tulee tällaista. Se on muka oikee tapahtuma, oikee kuolema, mutta niinku, se on ihan selvästi kuvattu uima-altaassa se äijä, kun se on se ja verta roiskua tällä. Se oli se ainoa, mitä mä muistan tästä elokuvasta, mutta niinku Mondo-dokumentit on oma genrensä kyllä, ja tätä ei mun tietääkseni ole mitään muuta julkaisua ei tästä kuin tämä Brutes ja Savages Synapse DVD, ja tässä vielä mainostaa In Fantastic Brute Sound. Okei. Sitten, pakko oli ottaa yksi japanilainen science fiction elokuva. Oho, mulla on oikein japaninkielinen takakansikin tässä. Mikäs tää tämmönen kummallinen julkaisu on, mutta any case, olikos tää Kinji Fukasaku elokuva? Kyllä on. Butlerojainen ohjelma elokuva Message from Space. Eli Japanissahan tehtiin paljon Star Warsin innoittamana, ja sitä ennenkin tehtiin paljon tämmöistä avaruus science fiction elokuvaa. Muun muassa Green Slime on yksi niistä. Sekin taisi muuten olla Kinji Fukasakun ohjelma. Mutta Message from Space, hienoja pienoismalliefektejä tällä ja hienoja tämmöistä hyvin japanilaistyylisiä tämmösiä jättiläisrobottiasuja ja semmosia, että mutta nyt just en muista mikä tää juoni oli, mutta mä tykkään nimestä. Message from Space. Ja jos tästä on Blu-ray, niin hyvinkin voi olla, siis Japanissa julkaistu, mutta tää on ainoa julkaisu, mitä toistaiseksi tiedän kyllä tästä. Message from Space. Ja sitten kalkkuna on kyllä tässä kirjaimellisesti Blood Freak. Okei. Tästä on hetki aikaa, kun mä oon katsellut tämän Something Weird-videon julkaisemaan DVD. En mä muista, onko mä katsonut sitä kuin kerran sen jälkeen, kun mä ostin sen. Tääkin oli pakko nähdä, mä näin jossain pätkän tästä ja siis siinä on Syystä tai toisesta tässä elokuvassa on äijä, joka muuttuu kiitospäivän kalkkunaksi. Jep.
sitten se alkaa tappaa porukkaa, se tarvitsee ihmisverta, että se pystyy elämään sitten. Niin sitten siinä on semmoinen kohtaus, missä pistää äijän sen, mikä se on pöytässä, pyöräsahaan tällä, ja se vetää sen palasiksi siitä ja alkaa syömään. Se on about ainoa kohtaus, mitä mä muistan tästä Blood Freakista. Ja myös se, että tää on siis oikeasti uskonnollinen elokuva. Tässä lukee, että The World's Only Turkey Monster Anti-Drug Pro-Jesus Gore Film. Blood Freak. Sitten on, hei, tää piti olla ennen Blood Freakia, mutta ei se mitään. Sayonara Jupiter, eli japanilaista science fiction 80-luvun alusta, ja Bye Bye Jupiter oli siinä mielessä hauska ilmestys, että tää on niitä harvoja japanilaisia skifejä toho-elokuvia, joita on Suomessa julkaistu videolla, ja tässä on mulla sairaan harvinainen supervideo release. Vittu, ei meinaa löydy kyllä mistään tota VHS kyllä. Tässä lukee, että Mars yritetään saada asuttavaksi sulattamalla planeetan jäätiköt. Tätä tehtäessä löytyy jotakin, joka johtaa vaarallisen tutkimusretkelle Jupiteriin. Retkikonta johtaa Eiji Honda. Tutkijat löytävät monta seikkaa, jotka valaisevat maan menneisyyttä uudella tavalla. Mutta heitä uhkaavat sekä vanhat että uudet vaarat. Avaruusterroristit yrittävät romuttaa tutkimusretkikunnan suunnitelma. Musta aukko antimateria, joka imee itsensä kaiken elämän, uhkaa lopulta koko aurinkokuntaa. Voidaanko sen kurssi muuttaa? Ehkä räjäyttämällä Jupiter. Bye bye Jupiter, ei vaikka uuden sukupolven science fiction filmi koskettava realistinen kuvaus lähitulevaisuudesta. Nonne. Ja pituus on 130 minuuttia. Tää muistaakseni taisi olla vähän sellaista hippimeininkiä tässä, että niinku vaatii ehkä... tässä lukee 140 minuuttia tässä DVD:llä. Tässä on varmaankin niinku joku pidempi versio vielä sitten. Tää on oikein koko illan science fiction filmi, joo. Mutta joo, tää ei mun mielestä sellainen kalkkunafilmi, vaan vähän yrittää olla ainakin vakavampi science fiction filmi. Bye bye Jupiter. Muutama vielä, jaksaa, The Chilling, eli chillailua Linda Blair elokuvassa. Tää oli hyvä filmi. Tässä Linda Blair työskentelee tuossa firmassa, joka sen business-idea on se, että rikkaat, jotka sairastaa kuolemaan johtavaa sairautta, niin he syväjäädytetään sitten. Ehkä että tulevaisuudessa ne voidaan herättää sitten ja parantaa sitten. Mutta käy traagisesti niin, että tulee hirmumyrsky ja salama iskee tähän laitokseen, ja kuinka ollakaan nämä kaikki kapselit, missä näitä syväjäädytettyjä tyyppejä on, niin ne kärventyy, ja ei ne tyypit, jotka siellä oli, ne ei kuole, vaan niistä muuttuu verenhimoisia kärventyneitä zombeja. Siinäpä onkin aikamoinen kauhustori sitten pimeisiin syysiltoihin. Mun mielestä hauskaa kauhu-actionia tällä. Tässä näyttelee Linda Blairin mukana myös Dan Hackerty, muistatte sen joulupukin näköinen äijä, mikä on näissä PM Entertainmentin roskatoiminnoissa. Niin muistaakseni siihen yhdessä kohtaa Dan Hackerty ajaa trukin satteen niin ottimen niin zombin mahasta läpi tällä. Se on Chillingin meininki, ja uskokaa, että jälkeen niin Chillingihän julkaistiin myös Suomessa, ja mä joskus oikeasti katsoin sillä silmällä tämän DVD ja vähän vertasin tähän Kävelevien kuolleiden yö Suomi Egmont-kasettiin, ja mun tietääkseni tää oli ihan leikkaamaton versio, mikä sinänsä vähän kummallista, että tämähän on kohtalaisen verinen splatteria täynnä oleva elokuva, että mä en nyt vittu, älkää nyt mä en pistä päätäni pantiksi, oliko tää nyt oikeesti leikkaanut. Mä en oo tarkastanut sitä tässä ennen kuin aloin nauhoittaa videoon, mutta muistaakseni jos tää oli leikattu, niin ei ainakaan kauheasti ole leikattu, että kyllä siinä oli verta ja väkivaltaa oli siinä kyllä. Tää ilman muuta olisi semmonen, mikä pitäisi vaikka ensi Halloweenina katsoa sitten uudestaan. The Chilling. Viimeinen herkkupala on täällä. Me olemme saapuneet tämän videosaagan loppuhuipennukseen sitten. Oi juman kautta. Se on kukapa muukaan kuin Niko Mastorakis. Ninja-opisto, Ninja Academy, ja kyllä Ninja-opisto
julkaistiin myös Suomessa Imperial Entertainment kautta Finkinon toimesta. Ja mä en oikeastaan paremmin pysty tätä kuvailemaan kuin tämän takakannen lukemana taas kerran. Joukko kalifornialaisia toivottomia löytää elämänsä sen vihoviimeisen vaihtoehdon. He ilmoittautuvat oppilaiksi ninja-opista. Susi, tyttö, jonka päässä ei pysy kuin se yksi ainoa asia. Miehet, ja nekin ovat aina menossa poispäin. Cloud, insinööri ja ekspertti ydinvoimalasta. Jopa onnettomuudet järjestyvät häneltä kuin luonnosta. Philip, rikkaan perheen täysin onneton ja tonttu Vesa. Ninjamestarin ja hänen kauniin tyttärensä johtama ninja-opisto saa poliisiopiston näyttämään yliopiston. Ja sit tietysti etukannessa komeilee komeasti tää hienoin tagline ikinä. Lykkyä vaan, hemmo! Niin. Joo, tässä oli semmonen pantomiimikko ja James Bond-klooni ja mitä kaikkea. Ne menee ninja-opistoon sitten ja se on käytännössä niinku erilaisia sketsejä. Oikeesti helvetin paska elokuva niinku siis. Siis niinku nimi on niinku paljon parempi ja siis niinku premissi on semmoista, okei, hei, tästä voisikin saada niinku roska-elokuvata. Muistaakseni tää oli vaan tylsä elokuva. Ja se on vähän kummallista, että mun mielestä Arrow-video on melkein kaikki Niko Mastorakiksen filmit pistänyt ulos Blu-rayna. Mukaan lukien Island of Death, mikä on video Nasty, Hired Guns, elikkä Hired to Kill, elikkä mikä se oli, Tulivoimaa ja The Wind ja mitä kaikkea. Uusimpana muuten Nightmare at Noon. Sitä suosittelen ehdottomasti. Helvetin tiukkaa settiä kyllä. Mutta jostain syystä Ninja-opisto vielä odottaa teräväpiirtopäivitystä. Lieneekö syynä se, että kyseessä on sangen huono elokuva vai joku muu? En tiedä. Päätä siinä. Tässä kaikki näistä. Ehkä jatkoa seuraa joskus, jos nyt tulee jotain uusia DVD sitten hommattua. Ehkä tulee. Mutta ehkä seuraavaksi sitten, jos mä perkaan noita optisia levyjä sitten, niin seuraavaksi käydään sitten vihdosta viimein sinne Blu-ray-osastojen pariin. Vähän katsotaan kotimaisia harvinaisia filmejä ja sen semmoista, että niinku kannattaa pysyä kanavalla. Pistä kanava oikeasti tilaukseen, jos et ole vielä pistänyt ja paina tykkää. Ja hei, jos mistä tahansa näistä filmeistä tuli kysyttävää, niin pistä kysymystä siihen tuonne. Minä kiitän, että jaksoit katsella tämänkin jakso ja nyt menet tästä katsomaan seuraavaa videoa. Ai. Kyllä, tällä mennään. Herra Jumala, Vilmeä piisaa. Oi.